Moi! Mä oon Kim Mohtonen ja tämä on KSO:n sähköisku. Onko muutto ajankohtaista? Jos on, niin tässä olisi sulle muutama kultainen sähkösopimusvinkki. Muistutan tehdä uuden sähkösopimuksen jo viikkoa ennen varsinaista muuttopäivää. Ilmoita myös poismuutosta sähköyhtiön hyvissä ajoin. Irtisanomisaika sähkösopimukselle on kaksi viikkoa, mutta sopimus voi päättyä aikaisemminkin, jos uusi asukas tekee sopimuksen omalle nimelleen. Kannattaa muistaa, että kiinteistökaupassa myös sähköliittymä siirtyy uuden omistajan nimiin. Myös määräaikaisen sähkösopimuksen voi päättää siinä muuttotilanteessa, mutta sähkösopimus kannattaa kuitenkin pitää voimassa, kunnes se kuuluisa loppusiivouskin on tehty. Voit ottaa yhteyttä puhelimitse näppärästi online-palvelussa tai KSOY-chatissa. Lisätietoa saat osoitteesta ksoy.fi. Ei muuta kuin mukavaa muuttaa!